Salom, sinulle, joka katsot tämän videon. Tässä on aika hyvä arvuuttaa sinulle, joka katsot, että mistä tämä kuva mahtaa tulla tähän. Tämä on Samsungin S5-puhelin. Jumala armosta hyvä väline. Niin hyvä kysymys, että mistä tämä kuva tulee. Eli se tulee Wi-Fi-verkon kautta. Tämä pikkuinen uusi Sony HDR MV1 musiikkivideokamera ottaa tämän kuva, jos mä kuvaan itteeni täällä nyt, niin sitten minä rupean näkymään tuossa näytössä näin. Tälleen se pelaa. Myöskin voi syntyä kaleidoskooppi tuossa. Kuva voi lähteä kiertämään, niin kuin näkyy pikkusen. Eli tämän näköinen on tämä Sonyn MV1-kamera, joka on Fifi-moodissa. Se tapahtuu niin, että tämä ei tarvitse itse asiassa kodin tai mitään erityistä Fifi-verkkoa, vaan tämä kamera antaa sen Fifi ja tämä tarttuu tämä puhelin siihen kiinni. Eli tämmöinen Fifi Wi-Fi-netti on nyt tullut, on kameroissa ja myöskin EUFI-kortti on nykyään tämä tämmöinen SDHC. Muistikortti, jossa voi olla semmoinen Fifi, että se ei tarvitse kodin verkkoa, vaan se suoraan lähettää kuvalta Androidiin. Eli tässä se nyt pelaa. Jos mä sitten tästä painan tuota punaista nappia, niin se lähtee tallettaan tästä tänne kameraan, joka mulla on kädessä. Niin tätä. Noin, se vähän piippas. Ja nyt se lähti sitten tallentamaan. Se tallentuu tänne kameran muistikortille. Se on 32 gigan kortti. Pikku punainen valo palaa kamerasta. Tallentuu sinne tämä kuva. Näin mä nyt sitten olen siinä kamerassa kuvattuna täällä. Eli tässä on kaksi laitetta, jotka on nyt kytketty langattomasti tämä ja tämä näin. Eli tämä on ihan sillä tavalla, että koska tässä kamerassa on tämä oma näyttö aika pikkuinen ja se on vaan tuossa sivussa, niin sinne sitten on parempi näyttö, joka saadaan pelaamaan näin esimerkiksi, kun minä kuvaan musiikkivideota tai jotakin, niin se pelaa. Tietenkin kontrolleja saisi olla enemmän, mutta se pelaa kumminkin. Eli siinä näkyy tämä Samsungin näyttö. Nyt mä kääntelen kameraa, tuossa on kello seinällä. Tuossa on vähän ikkunaa ulospäin ja tuossa on kaappi mun selän takana. Tässä on johtoja välissä, paitsi että mulla on vaan roikkuu ton turvaremmi tuossa, millä se on kiinni. Sitten mä pudotan lattialle kameraa. Näin. Tässä on siunuttu kamera Jumalan valtakunnan työn käyttöön. Ottaa tosi hyvää HD:tä, eikä tule hirveästi semmoista tynnyrivääristymää. Tällä kamerassa ei ole zoomia, mutta siinä on erikoista se, että siinä on tämä line-in-liitän tälle suoraan mikseristä. Stereostudioääni tai kosketinsoittimessa tai vaikka sitten seurakunnan mikseristä ja kokouksen filmaus, niin tulee sinne. Mutta on laaja kulma tosiaan, että jos mä tulen tuonne meidän olohuoneeseen, niin tuolta se näyttää ovi, mutta ei näytä kovin pahalta, niin kuin siltä lihavalta tai tynnyriltä noin omenkarmit, että tästä täytyy kiittää Jumalaa, että tuli aika hyvä valinta täksi kameraksi, että siinä vähän näkyy meidän keittiötä nyt. Mutta on erityisesti niin kuin hyvä paikallaan olevana kamerana tai sille kuvan vakausta, mutta ja Fifillä sitten monitorointi tässä tämän puhelimen kautta. Lähti helposti pelaamaan kamerasta vaan Fifi päälle ja sitten valitaan se Fifi niin kuin vastaanottoasema vaan täältä kännykän Androidin kautta. Näin. Jos sinä ehkä jotain katsot, että vielä ole uskossa Jeesukseen, niin asia on niin, että Jeesus tulee pian. Joka tapauksessa ihmisen elämä kestää noin alle 100 vuotta, että älä jätä ohitte tilaisuutta, että voit tulla uskoon Jeesukseen. Kristinuskon ydinasia on siinä, että sanoi Jeesukselle, että anna kaikki minun syntini anteeksi ja tee parannus. Jos tietää, teet jotakin syntejä, niin tee parannus. Mutta erityisesti se on siinä, että pyydä kaikki synti anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja veressä. Jeesus kuoli sinun tähtesi ja minun tähteni, koko maailman syntien tähden, mutta tämä pelastus pitää ottaa henkilökohtaisesti vastaan. Näin, tässä on tämmöinen siunattu väline. Tämä kamera on nyt kerran videolla, koska mä teen musiikkivideoita, niin se ei sitten niin paljon näy enää. Joo, kulta mä teen yhtä videota tässä. Haluatko tulla videolle? No niin.
Ja tämä video tuli nyt valmiiksi.